Rolla oli. En halua toistaa äskeistä. Tulee vitu hauska kotivideo. Hei, lopeta tuon kuvaan. Tässä autos Pasille me... No! Me elä kuvaa mua. Niin me tulee... 3 tuntia. Älä kuvaa mua. Älä kuvaa mua. DVD kuvaa tätä vanit vaan silleen. Älä kuvaa mua. Lopeta tuon kuvaan. Älä hei kuvaa. Pöllö, mä tapon sasta. Saat niin vitu. Usein tuu taskuun kohta, sä tänne mä tapan. Mä oon kovempi jätkä, mä tapan. Hurja Juhani. Mun naama räjähtää. Jussi. Tuota siihen paisuu sellainen iso Jussi. Hyrvän kokoinen finni. Hyrvän muotoinen. Hei, lähetäs mun tarttuu. Rimi. Sano Huawei.